Siinä molahti isosti. Noniin. Tämähän on kyllä varmaan tai. No niin, halo jota hallo. Se on Ivaloonkin tullut kesä. Ollaan tässä Julian kanssa lähdetty kattelemaan vähän uusia kalapaikkoja. No niin, pikkujoki ja siellä pitäisi olla ainakin harjusta ja eihän sitä tiedä, vaikka sieltä joku taimenkin nappaisi. Keli on semmonen parikymmentä lämmintä ja on kesäkuun, olisikohan se 15. päivä tai jotakin. Täältä se pilkistä. Tämä näyttää hyvälle tämä mutka tässä. Tossa voisi olla pintovia kaloja. Ainakin harreja tässä pommin varmasti on. On tosiaan matalan näköinen. Tämä ei tee koski, mutta kyllä näissä pooleissa varmasti jotakin on. Pikkupäikkäreitä lentelee. Ja kelluu, mutta ei ole vielä näkynyt yhtään pintomista. Ne on vähän tuolla pitemmällä ne isommat kalat varmasti. Mutta käydään nyt järjestelmällisesti läpi. Monesti yllättää. Siinä molahti isosti. Ajattelinkin, että tuossa keskemmällä niitä voisi olla. Pökellään omani pois. Julia pääsisi heittämään pikkusen Juliasta tänne päin ja keskemmäs, niin niitä pinto isosti ja sitten toisen kerran pinto tuolla ihan tuolla loppuliuvun viimeisissä liplatuksissa. Ja niitä tässä varmasti on. Aika optimaaliset olosuhteet pinturikalastukseen. Tuulee sen verran, että pinta on rikki, niin ne ei säikähä joka ikistä siiman lässäystä. Tuolla kaukana pinto. En tiedä oliko iso kala, mutta isot renkaat teki. Nämä on ihan mielenkiintoisia tämmöiset pienet joet, jossa on tämmöisiä syviä pooleja. Ne on alkukesästä ilmeisesti ihan toimivia taimenen kanssa. Mä sain tuossa alkuviikosta jikillä toki, mutta tuommoisesta pikkujoesta jää sen poolista niin 57 senttisen taimen. Ei oo siitä mitään kuvamateriaalia, kun mä olin muutaman päivän reissulla niin yksinään, niin mä en ois sitä saanut syötyä, niin mä en sitä ottanut sitten, päästisin sitten takaisin. Mutta näistä ei koskaan tiedä, että mitä näissä on. Me ollaan Julian kanssa pikkusen erilaisia kalastajia, että mulla on virviä polte, ois kalastelee vaikka pieniä kaloja tuonne nymfivehkeelle tuonne jonnekin koskeen tai muuta semmoista aktiivista tekemistä, ja Julia taas istuisi vaikka koko päivän tämmöisen poolirannassa ja kyttäisi sitä isoa yhtä nousevaa kallaa. Kun kaloita ihan pommi varmasti tässä on, kun niitä on näkynyt loiskauksia. Onhan se hieno vaan päästä pintovalle kalalle heittämään. Sehän on parasta mitä on. Ja nyt on näkynyt pintomisia nyt tässä. Ollaan kuinka kököytettiin, niin heitetään sokkona muutamat heitot ja mennään tuohon seuraavalle puolelle. Tuossa alakosken alapuolelle kattelee. No niin, tietysti. Jaha, epä oo kalat yhteistyö halusi. Onko meillä nälkä? Jaha, mitä meillä on Julia ruokaa? Perämuussia, kippurikastiketta ja soijerauta. Ja jälkiruoksi lettuja ja kerroja. Noniin, semmonen setti. Ei paina montaa grammaa värkit ja saa ison annoksen ruokaa. Ja toimii. Sitten on jälkiruoksi
lätyyt. No niin, rupes vähän sattaa ripottelleen tässä. Niin evään jälkeen. Mä kasasin nymfisetin. Meinasin kattoo tän loppuliuvun tästä. Saisiko tuolta nymfillä kaivettua jotakin. Julia heittää tuossa vähän alempana pinturia. Katsotaan, löytyisikö sieltä mitään. No niin, sieltähän tarttuu. Joo. Harri. Tää mikään jätti ole. Sieltä. Nätti pikkuharri. 30 senttinen. Siihen. Näitähän näkyy olevan tuolla. Jännästi tuolla. Tai no, ei tuo nyt jännä paikka ole. Aika ilmiselvä. Syvempi virta tuossa. Siellähän niitä on hyvä olla. No niin. Tämähän on kyllä varmaan tai. Eikä akka iso har. No niin. Onpa hankala paikka. Onpa hankala paikka. Iso har. Oi! Valtava harri! Liki 50. Isohan! Yllättävää paikka. Yllättävästä paikasta otti. Kylläpä pisti tappeluksi. Uskomatonta. Ei kyllä osannut odottaa, että tuommoisesta paikasta. Se on melkein 49. Voi jopa olla 49. Semmonen vonkale siitä. En osannut kyllä tuosta kivenkolosta tuommoista odottaa. Se on hieno kala. Menehän sinne. Tuosta. Aika pienimuotoinen paikka. No niin, se oli semmonen reissu ja ei löytynyt pintaperhokalastusta tällä kertaa, mutta jotakin sentään. Ja isommaksi jäi se oikeinkin mukava 49 harjus. Se oli hyvä reissu ja makia paikka, makia keli. Hyvät eväät, mikäpä se siinä. Mutta eipä siinä sen enempää. Moro. No niin. Taivas.